Se niinku headbuttas tai jotain. Ei saisi olla sallittua. Joo. Ja sit Kaikki vaan rupee hakkaa toisiaan. Musta tuntuu, että tossa on kyllä jotain syvempää. Vittu, se meni kyllä nukkumaan. Se meni nukkumaan. Ei ollut katsojalla hanskaa. Löi vaan paljon käden leukaa, se äijä tippui. Oi. Mut siis eihän tää oo ok, että näin on tapahtunut. Silleen, niinku, että jos sä oot toi nyrkkeilijä tuolla, niin eihän toi oo ok, että tolleen niinku tapahtuu. Kun mä katsoin tämän videon, niin mulla tuli vaan semmonen niinku huvittava mielikuva, että niinku mennään mielikuvan maailmaa ja tämähän olisi ihan kauhea juttu, jos tää oikeasti tapahtuisi, niin niinku, mä toivon, että tää ei tule tapahtumaan, mutta miettikää, kun Ice Cageissa tapahtuisi toi sama Stagalan fightis. Silleen, et milloin se on seuraava kerran? Niin, kelatkaa, vittu, seuraava Ice Cage Stagala fighti, vittu toinen erä puoliväli. Kaikki hyökkää sinne kehään. Kaikki menee samaan aikaan. Älä anna ideoita. Ei, kun tää idea toteutetaan. Menkää tekee sen.